Me emme anna piiruakaan periksi rasismille, syrjinnälle, ihmisoikeuksien polkemiselle. Siis aivan kuten Riikka totesi, ansiotuloverojen yleinen keventäminen, joka osuu kaikkein eniten, siis ketkä siitä saavat kaikkein eniten hyötyä, ovat kaikkein hyvätuloisimmat. Se on kyllä todella kallis kaikkein keino puuttua tähän korkea inflaatio. Samaan aikaan sitten hän haluat leikata kaikkein heikoimmassa asemassa olevilta ei ihmistä. Esimerkiksi tämä teidän indeksijarru. Eihän se tarkoita mitään muuta kuin sitä, että kun elinkustannukset ovat tapissa, hinnat nousevat, niin silloin kaikkein köyhimmille ei tule näitä indeksikorotuksia, eli elinkustannusten nousua seuraavia korotuksia. Eli tämä on suora leikkaus kaikista heikoimmassa asemassa olevien ihmisten sosiaaliturva. Ja tästä tilanteesta haluat antaa miljardin tuloverokevennyksiä, jotka painottuu kaikkein hyväosaisimmille. Se on epäoikeudenmukaista politiikkaa ja se ei myöskään vauhdita talouskasvua, koska hyvätuloisimmat eivät siirrä sitä tähän yhteiseen kulutukseen, vaan pistävät se omiin taskuihinsa. Voi kertoa teille vaikka kuinka paljon lisää. Jos meillä on 10 miljardin aukko, perussuomalaiset esittävät 1 miljoonan maksavaa toimea. Esimerkiksi äideille, lapsille, jotka tarvitsevat myös kiireetöntä hoitoa. Tämä oli se, mistä te haluaisitte tuon miljoonan leikata.